No niin, tervepä terve ja pani vähän tämän videon kuvaus tälle päivään vähän myöhään, kun ei vaan kerekiä joka paikkaa. Mutta joo, täällä on tämä minun lupaama alkoholituman oliuen testi. Tämä on 0,5 tässä on, mutta tämä on se MR Asko X2 testaama. Katsotaas. Ja laitan sen videon tästä niin tuohon linkkeihin, niin saatte käydä kaahtamassa. Katsotaanpa. Tämmösiä on nämä jutut täällä. Katsotaanpa sitten tuosta, niin miltäpä tämä maistuu. Joo, ei tämä kovin huono oo. Tosi vähän vetinen maku on kyllä minun mielestä tässä. Tästä tulee mieleen joku Lapinkullan alkoholiton, mitä on testannut aikaisemmin. On tämä semmonen 2,5/5, ettei tää nyt mitenkään huonommasta päästä oo, että mutta mitä sitä oli, 2,70, kun tämä oli tämä olut, tämä pullo. Mutta joo, ei tämä. On kans niitä tuotteita, mitä ei tuu varmaan ostettua ainakaan tuo hinnan perusteella, että tietenkin jos on joku tarjous, niin sitten. Mutta no niin, eipä siinä. Semmonen vähän pikainen testi tähän nyt. Kello alkaa olla jo sen verran paljon, että oho, nythän se alkoi laulottaa. Joo, ei siinä, ei sen kummempi. 2,5/5 on meikäläisen arvio tästä. Mutta joo, palataanpa seuraavassa videossa.